Kiitos. Tämä edellinen esitys, tai itse asiassa tämä keskustelu päättyi siihen, että mikä motivoi tekemään, osallistumaan, tarttumaan asioihin ja oikeasti miettimään. Minusta se oli hirveän tärkeä esiin nostettava kysymys. Oikeastaan mä vähän haastaisin siitä eteenpäin. Onko täällä joku teistä paikallaolijoista, teistä itsestänne, joilla on vaikeuksia motivoitua tekemään RAI-arviointeja omista asiakkaista? Teidän omasta mielestänne, teidän omien asiakkaiden osalta. Mä tiedän, että tämä aamupäivä on periaatteessa viritetty siihen, että teistä suurin osa voisi olla niitä lähiesimies- tai esimiesihmisiä, joilla ehkä ihan hirveän paljon ei tarvitsisi omia asiakkaita tehdä, mutta teillä on kumminkin tuntuma siihen. Siis hyvin vähän käsiä nousee tähän asiaan. Ja kumminkin tuo kysymys oli ihan relevantti. Miksi on vaikeaa motivoida sitten sitä omaa porukkaa tekemään? Millaisia välineitä te olette käyttäneet? Annas Britta se mikrofoni takaisin sille kysyjälle. Mitä sä itse olet käyttänyt? Niin, mä siis toimin RAI-avainosaajana nykyään meidän yksikössä. Kyllä sitä yrittää perustella, ja mä sanon ainakin itse olen kokenut siitä, että siitä on ollut hyötyä, että on käynyt esimerkiksi tämä RAI-seminaarista, on mulle nyt kolmas kerta, että tavallaan täältä on saanut sit konkreettisia esimerkkejä, mitä voi kertoa, että millä tavalla jossain muualla tätä on hyödynnetty ja kuinka paljon tästä on ollut apua. Että semmoisia pointteja mä oon yrittänyt nostaa esille. Ja myös sitä, että meillä on käynnissä se, että me niin kuin suunnitellaan hoitoa myös sen RAIn tulosten mukaan ja tuodaan se konkreettisesti sinne näkymään sinne hoitotyöhön. Niin mä toivon, että sekin motivoi osaltaan osoittaa niitä hoitajia. Mutta voin sanoa, että kyllä sitä muutosvastarintaa on todella paljon. Että sitä niin kuin melkein päivittäin siellä kuulee, että miksi me tämmöistä tehdään ja tämä on ihan työajan haaskausta ja muuta. Mä itse ainakin koen, että se on aika iso haaste. Aivan, motivoituneitakin tekijöitä on, mutta... Tässä on eturivissä täällä. Onko meillä muita mikrofoneja kuin... Joo, on siellä vaan Suvi siellä takana. Ritta tulee tänne. Kiitos. Minä olen Tuula Mohamud, pitkäaikainen työntekijä Kontulan monipuolisesta palvelukeskuksesta, mutta keikalla tällä hetkellä Roihuvuoren monipuolisessa palvelukeskuksessa. Ja mä tunnistan kaikki nämä, mitä Rauha kertoi, ja nyt nämä kysymykset, että kuinka motivoitua. Minä tulin Kontulaan sairaanhoitajaksi 2002, ja RAI tuli samaan aikaan. Ja meille kerrottiin, että tämmöinen ja tämmöinen tulee, ja näin monta sataa kysymystä on tässä. Ja meidän ensimmäinen fiilis, niin kuin minullakin oli, että kuka kerkii ja millä ajalla, ja nyt taas on pientä sairaanhoitajaa poljettu tässä, että ei ymmärretä, että miten paljon meillä on tätä työtä muutenkin. Ja sitten käytiin koulutuksessa ja tehtiin ensimmäinen RAI. Ja sen jälkeen mä tajusin, että mikä on tämä RAI ja kuinka se mua hyödyttää. Tulin tavallaan RAI-uskoon. Eli yksilötasolla huomasin, kuinka pystyn rakentamaan hoitotyön suunnitelmat kokonaisuutena niin, että toimintakyky tosiaan kasvaa. Tiimin tasolla, kun me otettiin ne laitoshoidon RAI-kukkaset sieltä, en tiedä, onko enää laitoshoidon puolella näin, mutta silloin oli. Ja todettiin, että voi hyvää päivää, että meillä on aika paljon tekemistä. Ja tiimissä lähdettiin sitten keskustelemaan, että mistä aletaan niin kuin purkaa. Silloin jalkautui Harriet Finnesoveri meidän tueksi. Ja sitten jos sun sisällä elää semmoinen pieni kehittäjä, niin nyt se pääsee niin kuin valloilleen tässä asiassa.
että tota, niin, niin mulle ja meillekin kävi ja tehtiin yhtä sun toista, että ne käyttäjät motivoituu, kun ne rupeaa käyttämään sitä ja he huomaa sen. Tässä mun vieressä istuu pitkä aikaa sairaanhoitaja Roihuvuoresta, joka on käyttänyt tosi kauan ja varmaan allekirjoittaa kaiken tämän. Eli tota, ja sitten kun mennään siitä sairaanhoitaja-esimiestasolle, pystytään sitä laatua seuraamaan ja työyksikössä keskustelemaan tästä asiasta, et cetera, et cetera. Eli se motivoituneen, se tulee niin kuin tässä matkan varrella koko ajan. Et mulla on myös siitä kokemusta, että mä voin allekirjoittaa tämän ihan täysin. Mutta fiilikset oli samat. Et voi vitsi, että millä ajalla näitä tehdään ja miten näitä hyödynnetään. Nämä molemmat tarinat kertoo siitä, että sen vastustelun, sen muutosvastarinta tai tuskastumisen, turhautumisen muurin läpi tai yli pääsee onnistumisen kokemuksilla. Sillä, että tehdään onnistuminen näkyväksi. Tämä viimeinen story itse asiassa, se, että tuli rajuskoon, niin se oivallus oli hyvin nopea ilmeisesti, koska se tapahtui, se oivallus, että se on mahdollista, se uusi toimintatapa, niin kuin oivallus syntyi hyvin monella tasolla, mutta se, mitä kuullaan RAI-seminaareissa, että tällä tavalla on tehty Tampereella, tällä tavalla on tehty Eksotessa, tällä tavalla on tehty Kontulassa. Nämä on kertomuksia siitä, että jossakin on onnistuttu. Ja nämä meidän THL:n tietotuotteet, joita mä käyn läpi, niin ne on sen tukena, että tehdään onnistumisia näkyväksi. Ne ei ole ainoat asiat, jotka tekee onnistumisia näkyväksi, koska itse asiassa se perusta on juuri sen yhden asiakkaan kanssa tehty työ. Se, että tulee kokonaiskäsitys hänen ei vain toimintakyvystä, vaan muistakin palvelutarpeista ja siitä, miten hän juuri tämä asiakas, joka nyt on arvioituna, onko hän sitä asiakasryhmää, joka on tällä tavalla hankalia tai tuolla tavalla hankalia tai tuolla tavalla erittäin vähän hankalia ja mitkä hänen voimavaransa tai hänen lähiyhteisönsä voimavarat on. Tästä tulee kokonaiskäsitys ja sitten sen perusteella syntyy se hoito- ja palvelusuunnitelma ja semmoinen käsitys siitä, että miten tämä palvelusuunnitelma sitten voi näkyä seuraavalla kerralla, kun arvioidaan, kun muutaman kuukauden kuluttua palataan asiaan ja katsotaan, että tilanne ei olekaan ihan niin hankala kuin mitä se oli pari kuukautta sitten. On tapahtunut käytösoireiden vähentymistä tai omatoimisuuden lisääntymistä tai jotakin muuta kuntoutumistavoitteiden, hoidon tavoitteiden suuntaista. Nämä on tietoja, jotka motivoi. Nämä on tietoja, jotka on RAIn aivan sitä ydintä, mutta nämä ei ole THL:n tarjoamia tietotuotteita. Nämä on sitä, minkä te teette siellä ihossa kiinni. Ja siitä hoito- ja palvelusuunnitelmasta ja sen onnistumisesta mä en oikeastaan tässä ole puhumassa. Et sit pikkusen kuullaan varmaan muissa esityksissä ja ennen kaikkea niissä keskinäisissä kertomuksissa siitä, että tämä oikeasti auttaa ja tekee tätä mahdolliseksi. THL:n tehtävä on valtakunnallinen tehtävä antaa tukea kaikkialle Suomessa. THL:n tehtävä on tehdä tiedosta hyvinvointia, niin kuin slogan kuului jossakin vaiheessa. Ja tämän kokonaistehtävän osia on se, että se tieto, jota THL tarjoaa tämän hyvinvoinnin tueksi, on riippumatonta, se on tutkittua, se on näyttöön perustuvaa, se on luotettavaa tietoa.
Se siis ei ole riippumatonta, tarkoittaa, että siinä ei ole jotakin satunnaista, kaupallista tai ideologista intressiä takana, tai että se siinä ei ole, siis ole ketun häntää kainalossa tutkittua, että se oikeastaan aika paljon on sitä, että se on avointa. Toinen haara sitä THL:n kansallista tehtävää jalostaa tiedosta hyvinvointia on, että kerätään kansallisia tietovarantoja, joiden perusteella voidaan sitten jalostaa yhä pitemmälle sitä käsitystä, että millä tavalla Suomi on hyvinvoiva ja millä tavalla Suomen malli tulevaksi vanhusten palveluksi, Suomen malli 2020, sitten on sellainen, joka voisi olla mallina maailmalle. Mutta se vaatii jalostamista. Pelkkä se, että se tieto kertyy, ei ole sinänsä vielä hyvinvointia lainkaan. Vasta se, kun se pannaan käyttöön. Ensin siellä asiakastasolla ja se tapahtuu tosiaan teidän työssä ja sitten tässä jalostettuna kansallisista tietovarannoista THL-puolesta. Sote-tieto hyötykäyttöön on STM:n tuoretta ohjelmaa siitä, että meillähän on Suomessa valtavasti tietoa ja elektronista tietoa, joka on vajaa käytössä, ja sitä samaa turhautumista on se RAI-hoitajien tuska, että taas meillä tehdään hirveästi työtä eikä kukaan näitä tietoja käytä. Niin ei käytä, jos ei käytä, jos te ei itse käytä. Mutta THL:n tehtävä on tukea sitä, että tämäkin tieto tulee hyödylliseen käyttöön. Ja se tapahtuu yhdessä teidän kanssa palvellen, kuunnellen, mitä tietoa tarvitaan siellä kehittämisessä, päätöksenteossa, yksilöpäätöksenteossa, koko organisaatiota koskevassa päätöksenteossa, kehittämispäätöksenteossa, poliittisessa. Ja tieto, kun sitä kertyy, kun sitä pistetään muistiin pieniin ruutuvihkoihin tai tietojärjestelmiin tai kanta-arkistoon, tai THL:n tietovarantoihin, silloin kun se tieto vaan kertyy sotkuisena tarinana, sitä on erittäin vaikea jalostaa. Ja sen takia yhteiset standardit, se että kaikki tekee samoja asioita samalla tavalla, ja tässä RAI-ympäristössä kaikki arvioi kaikkien asiakkaiden palvelutarpeet samoilla välineillä, on osa tätä standardoimista. THL:n tehtävä on tuottaa sote-tietoa, hyvinvointitietoa sillä tavalla, että se auttaa sitä yksittäistä kansalaista, asiakasta tai sitä kansalaista, joka ei vielä ole asiakkaana, mutta myöskin ammattihenkilöä, ja sitä nämä tietotuotteet yrittää tehdä. Ja huolehtia siitä, että se palvelu on hyvä, niin kuin Rauhan viimeisessä kuvassa on hyvät toimivat palvelut ja hyvinvointia. Ja yritetään tuottaa mittoja sille, että missä määrin meidän palvelu oikeasti on hyvää. Ja se Koukkuniemen esimerkki on onnistumisen esimerkki siitä. Ja meillä on muitakin onnistumisen esimerkkejä, joissa RAI tekee näkyväksi sen, että vanhusten palveleminen tai mielenterveysasiakkaiden palveleminen mielenterveysraissa tai niin kuin nyt on käynnistymässä kehitysvammahuollossa RAIn käyttö, siitä meillä ei vielä kauheasti ole onnistumiskertomuksia, mutta sielläkin on hyvää lupausta ihan samasta, että tekemällä tämä asia yhtenäisesti ja tekemällä siitä jalosteita, me voidaan näyttää, että tämä työ, jota tehdään monipuolisissa palvelukeskuksissa ja kotihoidon kentällä ja vanhainkodeissa ja palveluasumisen yksiköissä Suomen maassa ja akuuttihoidossa ja kuntoutushoidossa, että tämä on hyvää. Tässä on paljon hyvää ja se on menossa paremmaksi, kun se kohdentuu juuri siihen, mitä se asiakas tarvitsee. Tämän onnistumisen näkyväksi tekeminen on sitä, ja se tarvitsee niitä hyvän palvelun mittoja, ja sitä tässä on. Ja sitten samalla tuotetaan jotakin, joka on kansainvälisesti vertailukelpoista, ja tätäkin RAI
pystyy antamaan meille tukea, koska sitä samaa välineistöä käytetään monessa muussakin maassa, ei kaikkialla maailmassa, mutta monessa muussa maassa. THL:n tietotuotteet tässä on ajateltava niin, että eri tuotteet on hyödyllisiä eri käyttäjille. Ei, se yksi ja sama väline ei ole sama juttu kaikille. Se asiakastyöntekijä, se yksittäistä asiakasta hoitava henkilö, on se sitten hoitaja tai on se lääkäri tai on se kuntoutusammattihenkilö tai palvelutarpeen arvioija, hän tarvitsee jotakin muuta kuin se, joka yrittää tehdä poliittisia päätöksiä, että minkälaista palvelurakennetta meidän sote-alueella yritetään kehittää. Ja tosiaan tämä lähiesimies, josta tämä Tuula Mahmudin esimerkit oli siitä, että se pieni kehittäjä siellä saa porukansa tekemään yhä parempaa, niin tarvitsee vähän toisenlaista. Ja tutkija sitten, joka yrittää tehdä tästä kaikesta jotakin yleispätevää johtopäätöstä, tarvitsee sitten taas jotain ihan muuta. Ja se kansalainen, joka miettii, että saako mun anoppini nytten hyvää hoitoa vai ei, kun hänelle tarjotaan palvelua jostakin toimintayksiköstä jollakin tavalla, niin se tarvitsee taas jotakin muuta. Ja mä enimmäkseen tässä, mistä näitä tietotuotteita löytyy, ja oikeastaan yksinkertaisimmin, kyllä ne löytyy meidän FinRAI-sivuilta. Se on polku kaikkeen raita koskevaan tietoon ja kaikkiin raita koskeviin tietotuotteisiin. Ja niin ollen meidän verkkosivut, ikääntymisen aihesivusto THL:llä on oikeastaan yksi tietotuote sinänsä. Ja siitä se on niin hyvä kuin se on, ja mä en sitä nyt esittele sen enempää kuin että se osoite on. Nämä diathan on sitten tosiaan siellä netissä ja saatavana niin, että teidän ei tarvitse näitä panna muistiin näitä osoitteita, kun te voitte sitten hakea sen sieltä tämän seminaarin sivuilta. Niin, se viesti oikeastaan on, että ei se ole kenenkään jonkun toisen tekemää se sivusto, vaan se on meidän tekemää. Ja me voidaan tehdä se paremmaksi, jos me saadaan teiltä viestiä, että täältä ei nyt löydy sitä, mitä tarvitsee löytää. Yksi ja haaroja tästä on sitten RAI-käyttäjille tarkoitettu, niille, jotka omassa työssään käyttää, ja tehän olette juuri semmoisia, extranetin kautta jaetaan vähän enemmän tietoa kuin mitä THL:n julkisilla verkkosivuilla kaikelle kansalle, ja muun muassa jokainen organisaatio saa oman palauteraporttinsa tämän yhteisen verkkoalustan kautta omalta alueeltaan. Julkaisut. Tässä on laitettu THL:n avoin julkaisuarkisto, julkari-osoite. Julkaisut on tärkeä tietotuote, vaikka se ei olekaan sellainen, joka kertoo, miten meidän yksikössä juuri tänä vuonna on onnistuttu tai juuri viime vuonna. Se luo sitä luotettavuusperustaa. Tuon julkarin lisäksi ihan kaikki ei ole niin kuin vapaasti netistä ladattavissa, vaan osa on THL-verkkokaupassa tai sitten julkaistuna kansainvälisissä tai suomalaisissa alan lehdissä, ja ne on sitten oma puolensa. Ja sitten sellaisille kehittäjille, vähän isommille kehittäjille kuin pienille kehittäjille, jotka
haluaa syvemmälle mennä siihen, että mitä tämä koko verkosto Suomessa oikein onkaan, mitä se on syönyt, niin niitä samoja numeroita voi pyörittää vertailutietokannoissa, joihin myöskin nämä extranet-reitit antaa, extranet antaa reitin niillä, joilla on mahdollisuus siihen osallistua. Se vaatii sitä, että organisaatio on lähtenyt tähän yhteisrahoitteiseen touhuun mukaan. Siis tämä on se ydinosoitteisto ja ihan perusväline sitten sille käyttäjälle, joka tekee sitä asiakastyötä, joka tekee niitä arviointeja ja yrittää saada tolkkua siitä, että no kun olen tehnyt tämän arvioinnin, niin mitä hyötyä siitä on, miten se pitää tulkita ja mihin toimin pitää ryhtyä. Ja kun tulee epäselvä, mitä sitten teen? Tässä tärkeimmät tietotuotteet on itse se RAI-tietojärjestelmä, joka siis järjestelmänä ei ole THL:n tekemä, mutta jonka sisältö on THL:n tekemä. Siis mitä kukin kysymys tarkoittaa, miten siihen pitää vastata ja mitä se sitten, silloin kun siinä on mittari, miten mittari on luotu, miten se CAP-hälytin päätöksentukiväline, joka tähän RAIhin sisältyy, mitä se on. Tämän sisältöä mä en kaivele enempää, mutta tämä välineistö, siis käsikirjat, ja usein kysyttyjen kysymysten epäselvien asioiden ohjeet, ne on tietotuotteet, jotka on tarkoitettu juuri tämän arviointia tekevän ja tulkitsevan ammattihenkilön tueksi. Sen sijaan tämä seuraava alue, palauteraportti, joka niin kuin äsken sanoin, löytyy sitten extranetin kautta jokaiselle toimintayksikölle omansa, on sitä, mitä Rauhan esityksessä kuvattiin, miten meidän yksikkömme on onnistunut, miten on kehittynyt, miten meidän yksikkömme asiakaskunta vertautuu muihin saman organisaation yksiköihin, muihin samanlaisiin yksiköihin ja siis sitten ihan erityisesti, miten vertaudumme itseemme aikaisempina vuosina. Onko palvelutyyppi samanlainen? Tämä on tietysti tärkeää muistaa, ettei verrata omenoita ja appelsiineja keskenään. Onko asiakasrakenne samanlainen? Onko totta, että niin kuin hoitaja helposti toteaa, että kun meidän asiakkaat on niin paljon vaikeampia kuin noin naapuriosaston asiakkaat. Asiakasrakennetiedot kertoo, että onko meillä enemmän vai vähemmän vai saman verran muistisairaita, käytösoireisia, huonosti liikkuvia, lääketieteellisesti epävakaita. Ja sitten ne laadun viisarit, laadun osoittimet, indikaattorit, joiden rakenne on tyypillisesti niiden asiakkaiden osuus, joilla oli siinä arvioinnissaan jotakin huomionarvoista, usein jotakin sellaista, jota voi pitää huonon laadun niin kuin hälytysmerkkinä. Ja laadusta, kun puhutaan, RAI, kaikki ne yksityiskohtaisine kysymyksineen, ja monine mittareineen muistuttaen siitä, että laatu ei ole vain yksi asia. Ei ole mitään sellaista Jeesus-numeroa, joka kertoo, että tuo yksikkö on parempi kuin tämä yksikkö, vaan se on monia asioita samanaikaisesti. Ja nämä tietotuotteet yrittää kuvata sitä laadun moninaisuutta. Ja tältä se näyttää, kun sen palauteraportin avaa. Ensimmäisellä sivulla on sisällysluettelo. Ja sisällysluettelon kautta pääsee
hakeutumaan eri osiin sitä palauteraporttia, asiakaskunnan taustatietoja ja asiakkuuksia. Tässä on kotihoidon palauteraportin rakenteesta esimerkki tällä sivulla. Ja siinä tämä ei ole koko sisällysluettelo, vaan se jatkuu sitten sinne laatuindikaattoreihin asti. Ja kun se on Excel-taulukko, jonka olette omalle koneelle ottanut, jos tätä katsoo paperilta, niin sitten joutuu vähän plaraamaan paperia. Mutta jos sen ottanut omalle koneelle, niin sitten sieltä löytyy samoilta alueilta myöskin ohje siihen, mitä kukin numero tarkoittaa. Ja se on taas vähän samanlainen tietotuote kuin ne käsikirjat. Siis se on kirja, joka selittää, mitä se on, se katekismus, mitä kukin numero tarkoittaa, mitä toimintakyvyn eri osa-alueet, arkisuoriutuminen, kognitiivinen, psyykkinen, sosiaalinen ja fyysinen toimintakyky, minkälaisia lääketieteellisiä ja hoidollisia haasteita, muun muassa CHESS-mittari, kuinka epävakaa terveydentila on, tai kuinka iso hoidon tarve ja riski siirtyä raskaampaan hoitoon on, tämä MAPLE-mittari, painoindeksi, myöskin mitä kustannuspainoryhmät tarkoittaa. Ja kun sen sitten avaa pitemmälle ja etsii aikasarjoja, ja tässä katsotaan nyt sitten asiakasrakennetta, minkälainen on meidän yksikön osuus niitä asiakkaita, joilla nyt tässä tapauksessa liikkuminen kodin ulkopuolella onnistui. Tuo harmaa pylväs kertoo, että tämän yksikön, joka tässä nyt esimerkkinä on, jota ei ole nimetty, vaan se on KHXXX, sen asiakaskunnan ADL-osalta itsenäisesti kodin ulkopuolella liikkuvien osuus asiakkaista on näiden neljän arvioinnin aikana kasvanut. Kun sitten tuo viiva kertoo, että koko Suomen kotihoidon asiakkaiden keskimääräinen tavoitetaso on tuolla tasolla, siis ollaan lähestytty sitä valtakunnan keskiarvoa, ja vaaleat pylväät sitten kertoo tämän yksikön koko organisaation asiakaskunnassa, miten siellä on seilailtu. Siis onko tämä yksikkö nyt yhä enemmän samankaltainen asiakkaidensa ADL-kykyjen osalta kuin mitä se oli pari vuotta sitten? Ja sitten vastaavasti, miten niiden asiakkaiden osuus, joilla ei ole merkittävää muisti- tai muut ajatteluhäiriötä, siis osuus CPS-0 asiakkaita. Ja siinä muutamana vuonna oli yhä vähemmän ja vähemmän näitä CPS-0, mutta sitten tuossa viimeisimmässä arvioinnissa tässä yksikössä niitä onkin sitten jo oikeastaan saman verran kuin koko maassa keskimäärin kotihoidossa. Tällä tavalla näkee, miten se oman yksikön asiakasrakenne on kehittynyt. Ja mitenkäs sitten se hoidon laatu. Ja tämä on nyt yksi osa hoidon laatua. Käyttävätkö meidän asiakkaat paljon psykoosilääkkeitä? Psykoosilääkkeethän on ongelmallinen lääkeryhmä, koska ne aiheuttaa aika paljon toimintakyvyn heikkenemistä, ja ne on hyödyllisiä oikeastaan vain tietynlaisissa psykoottisissa oireissa, mutta käytetään rauhoittamaan levottomia asiakkaita myös silloin, kun ei oikein muutakaan osata tehdä. Ja yleinen havainto on, että Suomessa niitä on käytetty aika paljon ja olisi hyvä, jos ei ihan niin paljon käyttäisi. Ja niiden käyttö on tässä yksikössä pienentynyt. Siis näyttäisi siltä, että psykoosilääkkeiden käyttöön on kiinnitetty huomiota näiden parin vuoden aikana. Sen sijaan
kivuttomien asiakkaiden osuus ei ole muuttunut kauheasti, tai on seilannut vähän sinne ja tänne. Ja kipu, asiakkaan kokema kipu on kai aika tärkeä laadun kuvaaja. Ja ateriointi, ravitsemusongelmat, on tärkeä laadun kuvaaja. Ja tämä on koko ajan samasta yksiköstä, tämä on harjoitusraportti, joten ei tarvitse miettiä, onko tämä oikeasti aivan realistinen yksikkö, mutta tuossa riittämättömien aterioiden asiakkaiden määrä, joilla on paljon tai joilla näyttäisi olevan riittämättömiä aterioita, siis arvioineen henkilön mukaan, on kasvanut. Onko tämä huono asia vai onko tämä hyvä asia? Koska tämähän voi kertoa siitä, että nyt silmämme ovat auenneet, olemme ruvenneet huomaamaan, että meidän asiakkailla on ongelma. Ja osataan siihen kiinnittää huomiota. Ja tämä, mitä tämä tarkoittaa, sitä ei voi oikeastaan tehdä kukaan muu kuin se pieni kehittäjä siellä toimintayksikössä itsessään. Sosiaalinen eristyminen on yksi niistä indikaattoreista, kuinka iso osa asiakkaista on sosiaalisesti eristyneitä. Siinäkin tapahtuu muutoksia. Ja tuossa viimeisimmässä arvioinnissa näiden eristyneiden asiakkaiden osuus onkin aika paljon pienempi. Ja tässä on sitten, sieltä löytyy samasta palauteraportista ne RAI-kukkaset, joista oli puhe. Eli valikoima laatuindikaattoreita, joissa mitä lähempänä keskustaa ollaan, sitä parempi, ja mitä kauempana keskustassa ollaan, sitä huolestuttavampaa, ja tämän yksikön kukkanen kohoaa. Kukkasen terälehdet osoittaa tuonne ylöspäin ja kertoo, että siellä on asiakaskuntaa. Mitäs ne nyt olikaan? Ne indikaattoreiden nimet siellä näkyy, älkää yrittäkö tihrustaa, minäkään en niitä tässä näe, mutta kun tämä tietotuote, tämä palauteraportti on teillä työpöydällä, te löydätte, että tuolla ne on ne työmaat, joihin meidän ehkä pitäisi kiinnittää huomiota ja sitten voi ryhtyä miettimään. Mutta tämä kaikki vaatii sitä, että asiakkaat on kaikki arvioitu ja ne on sitten koottu yhteen ja yritetään etsiä siitä sitä yhteistä laatua. Strateginen johtaja tarvitsee hieman toisenlaisia tietotuotteita ja usein pitää mennä niihin vertailutietokantoihin. Mä en niitä samalla tavalla demonstroi, koska ne ei toimi ollenkaan hyvin tässä salissa, mutta strategisen johtajan kysymykset ei aina olekaan sitä, että onko meidän asiakaskunta juuri nyt tänä vuonna vaikeampi vai huonompi kuin naapuriyksikössä, mutta sen sijaan tärkeää on, missä meidän asiakkaat on. Missä meidän käytösoireiset asiakkaat on, missä meidän muistisairaat asiakkaat on ja kuinka vaikeahoitoisia asiakkaita on minkäkinlaisessa palvelussa keskimäärin. Tuotteistuksia, kustannuspainoja, mistä hankitaan palveluja, tämän sorttisia kysymyksiä. Ja näihin työkaluja antaa nämä monipuolisemmat vertailutietokannat. Kansalainen ei tietenkään käytä tuollaisia raikukkasia eikä vertailutietokantoja. Sen sijaan THL:n palveluvaakasivusto on viritetty siihen, että kansalainen voisi vertailla toimintayksiköitä keskenään. Siellä on jo useamman vuoden ajan muutamia vanhusten ympärivuorokautisen hoidon toimintayksiköitä kuvattu, saanut tätä RAI-tietoa. Tämä palveluvaakasta on kehittymässä nyt uusi versio ja sen sisältö yhdistetään, siihen yhdistetään tätä RAI-tietoa. Samanlaisia vertaille eri palveluntuottajia palveluita on monissa muissa maissa.
aika erilaisia kuin tämä suomalainen palveluvaaka, mutta tämä on yksi kuva siitä, miten THL pyrkii tarjoamaan tukea ei vain ministeriölle, eikä vain ammattihenkilöille tai toimintayksiköille, vaan myös kansalaisille. TEA-viisari on yksi THL-tuote, joka vertailee kuntien toimintaa hyvinvoinnin edistämiseksi. Siinä ei ihan suoraan raja-arviointeja ole käytetty, mutta kuitenkin vanhuspalvelulain seurannan tietoja, minkälaisia toimintayksiköitä missä on. Ja sitten muutaman sanan niistä julkaisuista mä jo mainitsin, kuvaa sitä järjestelmää ja se vahvistaa sen pätevyyden, luotettavuutta, vertailukelpoisuutta, sisältää tieteellisiä julkaisuja siitä, mikä on vaikuttavaa, onko vaikuttavaa etsiä niitä kuntoutumisvoimavaroja ja kohdentaa palveluita, toimenpiteitä, tavoitteita sen mukaisesti, vertailla käytäntöjä ja mikä toimii, mikä käytäntö toimii, millä tavalla ja miksi se toimii. Sellaisia erilaisia tietotuotteita eri käyttötarkoituksiin eniten tosiaan teidän käytettäväksi viritetty on tämä palauteraportti. Ja toivottavasti sitä olette jo käyttänyt ja toivottavasti innostutte käyttämään vielä enemmänkin. Kiitos. Olisiko Matille kysymyksiä tai kommentteja? Siellä takana, Britta, näetkö? Joo, kiitos. Mä Anna Haverinen, Oulun kaupungin vanhustyönjohtaja. Mun kysymys koskee tuota palveluvaakaa. Eli silloin, kun sitä ruvettiin kehittämään, niin odotukset olivat aika korkealla. Ja jos ajatellaan tätä tämänhetkistä vanhuskeskustelua ja sitten taas palvelujen käyttämisen näkökulmasta esimerkiksi palvelusetelien laajentumista, niin onko tämä vaaka nyt oikeasti ollut sillä, onko sitä katsottu esimerkiksi minkä verran ihmiset sitä käyttää, ja kun tuntuisi, että se olisi se kanava, jolla esimerkiksi kuntalaiset ja myöskin tiedotusvälineet saisivat sitä tietoa, että minkälaisia nämä yksiköt on. Itse en ole törmännyt ainakaan yksikään kuntalainen, joka on minulle soittanut ystävällistä palautepuhelua, niin ei ole kyllä viitannut koskaan palveluvaakaan. Miten tämä lanseeraus ja kehittäminen? Viittasitkin siihen, että sitä ollaan kehittämässä. Kiitos. Joo, palveluvaaka kehitettiin useita vuosia sitten erittäin heikolla tietopohjalla. Se oli odotukset suuria, odotukset, että tietosisältöä tuottavat sitten hyvinkin monet innostuisivat tekemään sitä, ja niin ihan sillä tavalla ei tapahtunut. Nyt tässä ollaan loppusuoralla aika suuren kansallisen hankkeen kanssa sähköisen asioinnin ja demokratian edistämisohjelman hankkeiden kanssa, jossa pitäisi uusi sukupolvi tai uusi versio tästä palveluvaakasta tehdä. Ja tilanne on mun ymmärtääkseni juuri niin kuin sanoit, että sen käyttö ei ole hirveän laajaa. Ja itse asiassa on vähän samanlaista huolta myös muualla maailmassa, jossa samanlaisia vertailupalveluita on viritetty USA:ssa hyvinkin jo pitkään, Englannissa vähän vähemmän pitkään, Ruotsissa Äldreguiden on muutaman vuoden vanha, Kanadassa ollaan tämän sortista vanhuspalveluiden vertailutietokantaa oikeastaan lanseeraamassa näihin aikoihin. Mutta se vaikuttaa siltä, että kansalaisten ei ole ihan helppoa löytää tällaisia vertailupalveluita. Ja osa sitä voi olla, että ei sittenkään oikein luoteta siihen, että se kertoo laadukkaista tiedosta. Ja mun kantani siihen olisi, että siihen tietoon ruvetaan luottamaan, kun nähdään pikkuhiljaa, että se oikeasti vaikuttaa. Ja sen pohjana on se laatutyö, mitä te teette. Ja siis tämä kaikki vertailukehittäminen, jota tässä ollaan rakentamassa. Kun ammattihenkilöt, ja te ja lähiesimiehet ja teidän johtajat, strategiset johtajat, vanhuspalvelujohtajat,
tietää, että tämä on, kuulkaa, sitä oikeaa numeroa, joka oikeasti kertoo meidän kunnan, meidän alueen eri toimintayksiköistä, ja me pystytään vertailemaan, me hankitaan palveluita mieluummin noilta hyviltä kuin noilta huonoilta, niin tämä viesti rupeaa menemään perille. Nyt yksi lupaava merkki on, kun vanhuspalvelulain seurannan kyselystä kerättiin tieto ja julkaistiin, THL julkaisi aika lailla avoimena datana sen, niin Yle otti sen datan ja teki siitä huomattavasti käyttökelpoisemman vanhusvahtipalvelun. Se ei ole myöskään suoraan RAI-tietoa, mutta se on esimerkki siitä, että nyt me aletaan olla maailmassa, jossa avoimesti saatavilla oleva tieto otetaan aktiivisesti käyttöön ja sille löytyy jalostajia ja intressiä. Tämä palveluvaaka on vähän tämmöinen, ei surullinen esimerkki, mutta se on semmoinen, jossa oli paljon odotuksia ja se ei ole vielä realisoitunut. Joo, kiitos. Nyt meillä seuraa 10 minuutin tauko.